Meidän seuraava vieraamme on todellinen supertähti, joka ei voi kulkea maailmalla ilman turvamiesten armeijaa. Kenestä oikein on kyse? Katsotaan pieni klippi. Tällä 19-vuotiaalla tähdellä on enemmän seuraajia sosiaalisessa mediassa kuin Kimi Räikkösellä. Joelin Loukamaan elämä muuttui 3 vuotta sitten hänen ollessaan 16-vuotias. Meksikossa vanhempiensa kanssa asunut suomalaistyttö harrasti tanssia ja oli oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Spice Girlsin ja Idols TV-formaatin taustalla vaikuttava Simon Fuller ihastui Joalinin taitoihin ja kiinnitti hänet Now United -tanssi- ja lauluryhmään, joka koostuu 15 eri maasta tulevista lahjakkaista nuorista. Nyt 19-vuotiaana Joalinilla on 2,9 miljoonaa Instagram-seuraajaa. Ja joissakin maissa, kuten Brasiliassa, innokkaita faneja varten tarvitaan turvamiesten armeija suojelemaan tähteä. Joalin on esiintynyt muun muassa Harry Stylesin ja Robin Pakkaleenin musiikkivideoilla. Vau, wow, mikä video. Oho. Kiitos. Meistä ei ole tehty tommosia videoita, mutta hei, tervetuloa Posseen. Kiitos. Sä oot siis seuratuin suomalainen julkis Instagramissa tällä hetkellä. Muun muassa semmonen kaveri kuin Kimi Räikkönen on noin miltsin verran sua perässä siellä seuraajissa. Meillä kaikilla posselaisilla on yhteensä noin 1,5 miljoonaa vähemmän. Mulla on noin 2,87 miljoonaa vähemmän kuin sulla, mutta mitä kaikkea tämmöinen suosio on tuonut tullessa? Todella paljon kaikkea hyvää, ihan uskomattomia kokemuksia ja uusia ystäviä ympäri maailmaa ja telkkariohjelmia ja joo. Okei, mutta maailmalla kun katsoo noita Instagram-julkkiksia, niin siellä on niillä niin sanotusti aika paljon massia päällä. Niillä on merkkilaukkuja ja ne matkustelee ympäri maailmaa ynnä muuta sellaista. Niin onko se sellaista? Ja tietenkin se tärkein, onko sulla aika paljon rahaa? Joo, siis mulla itse asiassa Ferrari tuossa ulkona, mä tiedän näit sä. Se on sun. Kuski kanssa odottamassa siellä. Okei. Joo. Juu. Wow. Ei, eli pitää se pyörä ei ollut siis mun vaan. Kiitos, joo, kiitos. Mut hei, reitti näin tunnetuksi suomalaiseksi, niin siinä on varmasti ollut matkalla aikamoisia onnenpotkuja myöskin. Kaikki alkoi siis Meksikosta, sun vanhempien tanssistudiolta. Miten tää kaikki tapahtui? Joo, muutettiin siis 9 vuotta sitten Meksikoon ja jossain vaiheessa äiti tutustui mun isäpuoleen ja päättivät sitten yhdessä perustaa tanssikoulun vähän niin kuin mua varten, koska se mitä mä niin kuin harrastin, niin sitä ei oikein ollut paljon siellä kaupungissa, missä me asuttiin. Niin sitten mä rupesin siellä niin kuin treenaa tosissaan niin pitkät päivät tanssin. Ja samaan aikaan mä olin myös niin kuin tämmöisessä mallitoimistossa Meksikossa. Ja sitten mun agenttista kautta kuuli tästä Simon Fullerin uudesta projektista. Ja oli, että hei, että sä tanssit. Että nyt kokeillaan, että pääsisikö sä tähän mukaan. Ja pääsin. Se on ihan uskomatonta. Siis Simon Fuller, muun muassa Idolsin perustaja, yksi niistä. Mm-hmm. Niin Now United on siis tämä ryhmä, mihin sä kuulut. Ja se on ihan valtava. Niin tajusit sä silloin, kun Simon sua siihen pyysi, että minkälainen mahdollisuus ja kuinka siis, isota juttu on? Musta tuntuu, että sitä niinku ei tajunnut vielä edes. En vieläkään tänä päivänä tajua, että kuinka niinku iso juttu se on. Et siinä vaiheessa, kun se sanoo sen mun nimen ja silleen, että sä oot nyt osa tätä, se tapahtui jotenkin niin äkkiä. Ja silleen, en mä tiedä, musta tuntuu, että mulla niinku aukesi semmoset uudet ovet niinku tämmöiseen uuteen maailmaan. Ja siis tuntuu niinku ihan, että mä eläisin unessa edelleenkin. Se on ollut tosi hienoa. No, mutta onko sun elämä sitten sen jälkeen nyt ollut pintaliitoa ja suurten starojen tapaamista vai onko se ollut oikeasti työtä? No, vähän molempia. Et tietenkin on tullut Harry Stylesin musiikkivideolla tanssittua ja vähän tuommoista, mutta on siinä niinku paljon työtä. Ja mun mielestä on just makea, että niinku päässyt näkemään, että mitä kaikkea siihen kuuluu.
että päästään sinne lavalle esiintymään niin kuin yleisön eteen, että kuinka niin kuin paljon ihmisiä siinä on mukana ja kuinka paljon pitää treenata ja mitä kaikkea pitää opetella ja siis on paljon työtä. Mutta tuossa on tullut varmasti myös se toinen puoli sulle tutuksi, eli jossain päin maailmaa sulla on turvamiehet mukana. Kyllä. Miksi, onko ne liian innokkaiden fanien takia vai minkä takia? Joo, liian innokkaiden fanien takia. Et esimerkiksi Brasiliassa meillä on faneja, jotka telttailee hotellin ulkopuolella ja laulaa meidän laulua. Kenelläpä ei. Tota niin. Et tota, siitä kiva maa tää Suomi, että täällä saa kuitenkin olla rauhassa. Olen tottunut myös siihen. Sitten varsinkin kun meidän ryhmä on niin iso, niin siihen ei riitä, että meillä on kaksi turvamiestä, vaan niitä on sitten niin kuin tuplasti meidän ryhmän verran ja joo, kun marssi. Hei, yksi juttu vielä. Kuule, toi Robin Packalén julkaisi biisin Benefits ja siihen teki musavideon ja kaikki äkkäset sä oot siinä mukana ja siksi siitä tulikin niin valtavan suosittu. Miten Robin otti tämän vastaan? Onko hän ollut kateellinen asiasta vai soitellut silleen, että kiitos? No siis, hauska kun kysyt, itse asiassa hän eilen just pyysi mun nimmaria 5. kertaa. Ei. Ei, siis jos joku pyytää nimmaria, niin se olisi ollut minä 10-vuotiaana. Mä katoin sä telkkarissa, niin mä se siis ei. Tullaan tosi hyvin toimeen Robinin kanssa ja ollaan nyt niinku tullut, meistä on tullut kavereita videon jälkeen ja video oli tosi hauska kuvata ja musta tuntuu, että hän on vaan onnellinen, että on tullut niinku uusia ihmisiä kanssa katsomaan. Et... Joo, ei oo kateellinen varmaan. Joalin, sä oot tosi nuori vielä, niin mihin sä tähtäät? Missä on sun niinku se päämäärä? Missä sä oot 10 vuoden päästä? 10 vuoden päästä. Toivottavasti kiertämässä maailmaa edelleen. Mä haluan niin kuin kokea mahdollisimman paljon. Mä haluan oppia uusia asioita ja tutustua uusiin ihmisiin ja esiintyä tosi, tosi isoissa tapahtumissa ja isoilla lavoilla. Ja jos nyt mietitään, että ehkä 10 vuotta, mutta vähän lähemmäs, niin mä haluan myös niin kuin ruveta tekemään omaa musaa. Niin olisi tosi makea päästä just kiertää ympäri maailmaa ja esiintyä. Hei, sä oot selvästi oikealla tiellä ja me toivotetaan sulle kaikkea hyvää ja... Kiitos vierailusta, Joalin Loukama. Kiitos.